pupuset eli seuraajat, tulen kertomaan, että nyt mä kuvaan se jutun, että teidän pitää etsiä mua, joten joinatkaa muhun nyt, jos te haluatte tulla Sorts-videolle. Vain yksi voi voittaa. Eli nyt alkaa se Sorts-video-juttu. Elikkäs, mä menen piiloon, te etitte mut, ja sitten jos yksi löytää mut, sä voitte vaikka kirjoittaa chattiin, tai jos ei näy chatissa, niin voitte kirjoittaa siihen valkoiselle kylttiin, että mansikka löytyi. Sitten mä kuvaan sun kanssa yhden Sorts-videon, kuka se voittaja on, ja ette voi tehdä skinia tai muuta, mä en tiedä, ootteko se te. Ja sitten mä oon vielä tänään täällä pelissä 2 tuntia, että mä otan yhteiskuvia sitten täällä, ja sitten varmaan hetken kerron ylihuomisesta poliisista ja rosvosta. Ja otan varmaan täällä kuvia ja pelaan varmaan hetken niin seuraavien piilosta ehkä. Mutta siis joinatkaa muhun nyt, jos te haluatte tulla. Elikkäs moikka pupuset, joinatkaa sitten muhun.